Että meidän peruspelaaminen uupu tänään täysin, että jos me ei alistuta pelaa riittävän nöyrästi meidän peruspelaamista, niin mistään muualta sitä itseluottamusta ei saa takaisin. Ratkesiko sinun mielestäsi ottelu näihin alivoimaosumiin? No, varsin ottelun luonne muuttui selkeästi niihin, kun annettiin vastustajan tehdä alivoimalla 2 maalia, niin sen jälkeen oli aika tuskasta meidän pelaaminen. Tuskaista tulee olemaan, sillä nyt IFK taistelee tosissaan myös pudotuspelipaikasta. Jääkiekkoliiga NHL:n siirtoraja